Näin sydämeni rakkauden, on lämpö tuo sateenkaaren rakkauden. On ystävä tuo kultainen, on säven rakkauden. Näin sydämeni tänne jää, ystävän luokse jää. On rakkaus tuo aina lämpö rakkauden. On ystävyys tuo aina säven rakkauden. On lämmin sydän mieli meillä jokaisella. On ystävyys rakkaus säven perhoseen. On rakkauden tuo rakkauden tähtihetkeen. On sateenkaaren päässä rakkautta tuo. On ystävyyspolku aina säven rakkauden. Näin sydämeni tänne jää, ystävä rakkauden. On rakkaus tuo aina säven rakkauden. On ystävä tuo mieli lämpö rakkauden. On rakkauden lämmin tähti kultaisiin. Näin rakkauden tähti sydämiin ystävä polku on. On rakkaus tuo lämpö taika perhoseen. Ystävänsä lapsien pidä meitä hyvänä. Lämmin sydän maailmassa olet meitä hoivaamassa. Ystävänsä lapsien lämmin sydän kultainen. 16 vuotta ja tsemppiä arkea. Erityislapset ja kehitysvammaiset ja muut. Ja seniorit ja muut ystävät ja sotaveteraanit. 16 vointia jokaisen. Laami, I love you, kiss me. Thank you very much.